11. heinäkuuta ja on taas aurinkoinen ja helteinen päivä, tosi kuuma on tällaisessa kattohommissa olla. Päivä on maalattu taas. Ja mä oon maalannut tuolla katolla noita erilaisia kattovasoja ja mitä tämä nyt tulee katolle sitten laadutuksia ja muita. Tässä on vanerointien maalauksia myös, mitä tulee räystältä näkyviin. Tuolla on Christian ja Krisu noita kattorakenteita tehnyt. Tuossa on päivältä napsinut lyhyitä videoita, pistän väliin noista niin työn etenemisestä. Muoto alkaa hahmottua. Olemassa noin päistään maalatut kattovasat, että niitä pääsee kohta tänne kiinnittämään. Ja katsotaan huomenna päästä sen levyjäkin laittamaan. Ja tästä tää etenee. Thank you.